No niin, Emil. Emil hoitelee sinne lohta ja Mikko yrittää nostaa sit lohta kädellä ton saman kyyn. Tykännyt vielä. Siinä yritetään pieni kala nyt irrottaa ilman, että otetaan haaviin. Meillä on tarpeeksi ruokakalaa, niin kokeillaan. Nyt isä! Varo! Kiva on tällaisissa aalloissa. Tää on vähän urheilua tässä aallokossa, mutta katsotaan, että Mikko onnistuisi. Nouseeko? Hyvä! Ai! Niin, sit vapa tähän. Anna Mikolle pihdi. Anna Mikolle pihdi. Mikko ottaa varovasti kalasta nyt kouku pois. Emil pyrittämään. Emil viereen otetaan pieni kuva. Odotappa, mä katkaisen video. Joo. No niin.